Syyskuun alku mentiin jopa vähän poikkeuksellisissa keleissä, kun paikotelle oli jopa 30 hellettä. Se tuntui osittain jopa luonnottomalta, vaikka tavallaan se oli ihanaa, mutta sitten kuitenkin huomasin, että mä jo vähän odottelen sitä varsinaisen syksyn alkamista. Onneksi kun lokakuu alkoi lähestyä, niin alkoi sitten jo näyttää vähän normaalimmalta, eli normaalilta syksyltä. Se hellehän teki vähän sitä, että ruskan tulo viivästyi kautta jää osin myöskin kokonaan väliin. Ei ole ollenkaan niin kaunista, mitä on esimerkiksi pari vuotta sitten syksyllä. Oli aivan jumalaisen kaunista. Siis mä en muista, koska olisi ollut niin kaunis ruska kuin 2 vuotta sitten. Mutta nykyään tuntuu, että nämä syksyt menee vähän tälleen omituisesti, että lehdet vaan ruskistuu ja käpristyy ja tippuu ennen aikojaan, että ei ole semmoista väriloistoa enää. Pimeyskin laskeutuu joka ilta koko ajan aikaisemmin ja aikaisemmin. Ja se on semmoinen asia, että heinä-elokuun siinä taitteessa se pikkasen saattaa vähän harmittaa, että kesä alkaa olla ohi, mutta sitten kuitenkin sitä jostain syystä vähän jo odottaakin niitä pimeitä iltoja. Itse on semmoinen, että rakastan polttaa kynttilöitä ja itse asiassa tykkään vähän viileämmistä keleistä. En ole mikään helteiden ystävä sinänsä, että mulle tuo syyskuun alkukin oli vähän semmoinen, mä en ihan hirveästi tykännyt siitä, vaikka suuri osa ihmisistä oli ihan onnessaan siitä, että oli hellettä. Mutta mä jotenkin odotin vähän jo niitä kirpeitä pakkasaamuja. Mä oon silloin itse paljon energisempi, kun on vähän viileämpi keli. Jostain syystä mä oon oppinut myös nauttimaan justiin sitä pimeydestä. Mä rakastan yli kaiken katsella tähti taivasta, ja kesäisin mä monesti kaipaan sitä, että se on semmoinen oikein kirkas se tähti taivas, ja monesti tulee pitkään illalla istuskeltua koirien kanssa tuossa pihalla ja katseltua tähtiä ja kuuta ja kaikkea semmoista. Se on ehdoton etu, että ei tavallaan pelkää pimeätä eikä myöskään ajattele sitä hirveän negatiivisena asiana, koska tälleen syrjässä kun asuu ja ei näy minkäännäköisiä muiden ihmisten valoja, ei kaupunkien tai katuvaloja tai edes naapureiden mitään valoja, niin se olisi aika raskasta asua, jos pelkäisi pimeää tai sitten inhoisi jotenkin pimeää. Itellä etu on se, että kun mä myös rakastan pimeätä. Se on jostain syystä vähän semmoinen jopa lohdullinen elementti.
En oikein osaa kunnolla selittää, että mistä se johtuu, mutta jotenkin semmoinen pimeys on mulle yhtä kaunista kuin valo. Sitä on vaan oppinut elämään niin synkronisaatiossa luonnon kanssa, että on oppinut rakastamaan kaikkia vuodenaikoja ja kaikkia kelejä. Ja justi joku kaatosadekaan ei oikeastaan mua juuri edes haittaa. Totta kai se vähän harmittaa, jos se päivätolkulla jatkuu ja sitten, että jää asioita tekemättä, ettei pysty sateessa tekemään. Ja kyllähän se talvikin, jos se kauhean pitkälle kevääseen menee, niin kyllä siinä huhtikuussa, jos vielä on semmoinen metrinen hanki, niin kyllä se alkaa sitten jo olla semmoista, että odottaa tosi kovasti, että alkaisi jo se kevät. Mutta muuten tämä 4 vuoden aikaa on ihan mieletön rikkaus ja on vaan oppinut nauttimaan kaikesta. Ja mulla on tapana olla joka aamu aamukahvilla ulkona, ihan kelistä riippumatta, vaikka olisi millainen lumimyrsky, kaatosade tai ihan mikä tahansa, niin mä aina juon ulkona sen kahvin, koska se on vaan mulle tärkeetä. Se on semmoinen tosi hyvä päivän aloitus, että on ihan hiljaa vaan juo sen kahvin ja katselee luontoa ja mietiskelee, että mikä on tämän päivän ohjelma. Ja samoin koirien kanssa, kun meillä on nämä meidän omat vakiolenkit ja vakiopolut, mitä me kuljeskellaan metsässä, niin se on tosi mielenkiintoista, kun tekee sitä ympäri vuoden, niin tavallaan tosi konkreettisesti koko aika näkee sen, miten se luonto hengittää ja elää eri säiden mukana. Eläimiltä mä oon oppinut senkin, että nehän vastaanottaa kelin kuin kelin aina yhtä riemuissaan. Oli se mikä hyvänsä, kaatosade tai lumimyrsky tai auringonpaiste tai pakkanen, niin ne tuntuu, että ne on aina yhtä onnellisia, kun ne painaa menee. Ja ne niin kuin vastaanottaa sen kelin ja sään just semmoisena, kun se sattuu tulee. Ja sitten ne ottaa siitä aina sen parhaat puolet, että jos lunta sataa, niin riekutaan hangessa ja koitetaan napsia ilmasta lumihiutaleita kiinni. Ja jos vettä sataa, niin sitten loiskutellaan vesilätäköissä ja semmoista, että eläimiltä ja lapsilta meidän aikuistenkin pitäisi ottaa aika paljon niin kuin oppia. Juhlin tuossa 39-vuotis syntymäpäiviäni ja ostin tämmöisen pienen kuoharipullon ja itselleni ominaiseen tapaan menin mun lempipaikkaan metsään koirien kanssa sitten yksinäni juomaan tämän kuoharin ja pohtimaan kaikkia elämän syvällisiä asioita. Ei tullut lähettyä juhlimaan, ei tullut järjestettyä mitään juhlia, että tämmöinen tapa on nykyään itselleni kaikista mieluisin. Juhla kuin juhla, niin melkein aina mä tässä kivellä istun ja koirien kanssa luontoa katselen ja lintuja kuuntelen, että siitä on tullut semmoinen oma tapa juhlistaa asiaa kuin asiaa. Täällä metsässä saa sitten kaiken jotenkin ajatukset järjestykseen ja semmoisen tietynlaisen perspektiivin. Mä tuun monesti tänne, jos mulla on jotain murheitakin, niin mä tuun tänne istumaan ja saatan ihan ääneenkin jutella ikään kuin luonnon hengille, että tämmöinen murhe olisi, että nyt kaipaisi vähän uusia näkökulmia. Ja se on ihan uskomatonta, miten ne ajatukset aina selkiintyy täällä, kun istuu ja tarkkailee ja kuuntelee, mitä ympäristössä tapahtuu. Tällä kertaa, kun mä täällä istuin, niin pohdin oikeastaan sitä vanhenemista. Näin kun itsekin teen sosiaalista mediaa, oon vaan pistänyt vähän merkille sen arvomaailman, mikä sosiaalisessa mediassa on vallallaan tällä hetkellä. Ja se kun on semmoinen, että nainenhan ei saisi vanheta, naisesta tulee heti ikään kuin huono,
jos hänellä on ryppyjä tai niin kuin mitä tahansa, että jos ei iho ole täysin virheetön ja jos sä et vaikka 55-vuotiaanakin näytä parikymppiseltä, niin se on niin kuin suorastaan rikokseen verrattavissa oleva asia. Ja vaikka mä itse teen somea, niin silti mä koen, että mä oon vähän niin kuin semmoinen sivustakatsoja tai kauempaa tarkkailija, että mä en sillä tavalla ymmärrä niitä kaikkia trendejä ja semmoisia. Mutta on ihan mielenkiintoista pohtia sitä, että minkä takia naisia syyllistetään hirveästi siitä vanhenemisesta. Sitten kun on näitä filtereitä, mitkä on nykyään niin aidon näköisiä, että niistä ei erota edes, että se on filteri, vaan että niistä niin kuin saa, vaikka saisit kuinka minkä näköinen, niin sä saat itsellesi täydellisen meikin ja täydellisen ihon niin kuin niillä filtereillä. Ja sitten tietysti se houkutus on niitä käyttämään on niin kuin tosi suuri. Ja sitten kun suurin osa niitä käyttää, niin se luo semmoisen todella oudon illuusion siitä, että kaikki on tosi nuorekkaita ja sileihosia kauniita. Ja se taas sitten luo painetta, kun ajattelee, että sitten ihminen, joka paljon kattelee somessa, miten kaikki itteensä parikymmentä vuotta vanhemmatkin näyttää niin hirveän freesiltä ja nuorelta. Ja sitten kun katsoo itse peiliin ja säikähtää sitä, että onkin silmäkulmassa ryppyjä tai on muutama finni kasvoissa tai jotain semmoista, niin totta kai siitä tulee semmoinen hirveä huonommuuden tunne. Mulla on itsellä enemmänkin semmoinen asenne ikääntymiseen, että mä jotenkin arvostan sitä, että kun tulee kasvoihin vähän semmoisia ikääntymisen merkkejä tai juonteita ja semmoista, että minusta se kertoo semmoisesta eletystä elämästä. Ja ylipäätään tietynlainen niin kutsuttu epätäydellisyys on minusta täydellistä. En juurikaan välitä semmoisesta liian kliinisestä tai liian semmoisesta laitetusta ja puunatusta ja näin, että mä jotenkin tykkään siitä, että ihmisessä saa näkyä se elämän kulku. Saa olla naururyppyjä silmissä tai itselläkin on kulmakarvojen välissä semmoinen huoliryppy, se Sibeliusrypyksikin sitä monesti kutsutaan, että on tietysti ollut pitkiäkin aikoja, että on ollut murhetta ja semmoista, ja kai se syntyy siitä, että kun kurtistelee kulmia, ja se on mulle hyvin ominaista, että kun mä keskityn, niin mä rutistelen mun naamaani, ja mutta ei sekään mua sillä tavalla haittaa, että se vaan on, mitä se on. Ja justiin se, että mä koen sen tosi arvokkaana, että tulee ikää. Mä en haluaisi olla minkään muun ikäinen kuin mitä mä nyt oon, koska mä en ole koskaan voinut näin hyvin, mitä mä nykyään voin. Että on tullut semmoista niin paljon semmoista tietynlaista viisautta, että en ikinä vaihtaisi tätä kaikkea siihen, että mä olisin taas parikymppinä yhtä hukassa ja yhtä sekaisin ja yhtä ujo ja yhtä semmoinen jotenkin niin vaan semmoinen nuori, että se oli ihanaa, mutta se oli kamalaa. Ja musta on paljon ihanampaa olla 39-vuotias omilla jaloillaan seisova nainen, joka tietää mitä tekee ja kuka on ja mitä haluaa. Sosiaalinen media ja ehkä jopa koko yhteiskunta, kun luo semmoista hirveätä painetta erityisesti naisille, että meidän pitäisi aina olla tosissaan tosi nuoren näköisiä ja nuorekkaita. Sen hän näkee oikeastaan siitä, miten kovassa huudossa tällä hetkellä on kaikki maailman pistoshoidot, mitä voi tehdä, millä ryppyjä poistetaan ja silotellaan naamaa ja niin kuin muuta semmoista. Mutta itselle se ei vaan ole semmoinen niin tärkeä asia, että pitäisi näyttää nuorelta. Toki en ole vielä mikään puhumaan, eihän 39-vuotias ole mikään hirvittävän vanha, mutta kovaa vauhtia keski-ikää lähestyn kuitenkin. Olen laittanut merkille sillä tavalla, kun olen katsellut ihmisiä vähän niin kuin sivusta katsojana ja tarkkailijana. Olen monesti siis ihmisten ilmoilla tapahtumissa tai kaupungissa ollessa muuta, niin tykkään silleen hyvällä mielellä vaan tarkkailla ympäristöä ja katsella ihmisiä. Ja olen pistänyt merkille sen, että se ei itse asiassa liity mitenkään sun ulkoiseen varsinaiseen ulkonäköön, se semmoinen tietynlainen valo, mikä sun olemuksesta loistaa silloin, kun sä oot sinut itses kanssa ja viihdyt sun omassa kehossa.
Ja sillä ei ole mitään tekemistä painon tai pituuden tai hiusten värin tai minkään kanssa. Että vaikka yhteiskunta tai sosiaalinen media haluaa luoda sen tietyn kauneusihanteen, semmoisen täydellisyyden kauneusihanteen, niin silti musta kaunein ihminen, ihan riippumatta ulkonäöstä, on semmoinen, joka kantaa itsensä hyvin ja siitä näkee, että se on vaan tyytyväinen just semmoisena kuin se on. Vaikka olisi kuinka paljon ryppyjä, vaikka olisi harmaat hiukset tai ylipainoa tai alipainoa tai pituus olisi mitä hyvänsä, niin jos se ihminen viihtyy oman nahkansa sisällä, niin se vaan loistaa. Ja se on niin kuin itsellekin tullut semmoiseksi ohjenuoraksi, että en koe painetta siitä, että minkä näköinen mun kuuluu olla enää, vaan pyrin vaan siihen, että viihdyn omissa nahoissani ja itseni kanssa. Niin silloin se huokuu ulospäin ja silloin on niin kuin semmoinen hyvä olo. Jokaisen syntymäpäivän otan vastaan suurella kiitollisuudella, erityisesti siitä, että saa olla terve, että ei ole mitään vakavia sairauksia. Se on niin kuin ehkä se suurin, mistä niin kuin on joka päivä kiitollinen. Ja ylipäätään se, että saa olla elossa, saa olla turvassa ja elämä on kaikin puolin mielekästä. Että on onnistunut luomaan semmoisen elämän, mikä tuntuu mielekkäältä. Ja vaikka niitä huonompia ajanjaksoja ja päiviä on, ja totta kai murheet kuuluu elämään ja suru kuuluu elämään ja kaikki semmoinen, mutta jos katsoo kokonaiskuvaa kauempaa, niin koen, että elämäni on ihan todella, todella mielekästä. Ja siitä mä oon ihan älyttömän kiitollinen. Ja just niin kuin lapset ja eläimet on säilyttänyt sen ihmettelyn taidon ja sen ajatuksen, että kaikki mitä tapahtuu on hirveän mielenkiintoista, niin sen pyrin säilyttää iästä huolimatta, että toivon mukaan se ei koskaan sammu. Se ihmettelyn taito ja se semmoinen, että innostuu pienistä asioista ihan samalla lailla kuin eläin innostuu vesipisaroista tai lumihiutaleista tai kun lapsi rakastaa sitä, että se voi loikkia kuralätäköissä ja niin kuin näkee sen kaiken pienen kauneuden, mitä ympärillä on, niin iästä huolimatta koitan aina pitää semmoisen tietynlaisen lapsekkaan innon kaikkia asioita kohtaan.